Ja sitten on tietty kokit, jotka vaikuttavat niin paljon siihen, että mitä ihmiset syö, mitä ne syö ravintolassa. Hyvät kokit on sitten, ne on paljon muuallakin esillä. Ne on lehdissä, niillä on omia kokkiohjelmia. Klaus Svenssonilla on Ruotsissa TV-kokkiohjelma. Se on tosi suosittu kokki Ruotsissa. Jotkut, jos on ikinä katsonut tai mut siellä paikattu Strömsöitä, niin se on siellä kokkina. Ja niin sitä kautta saa vielä, että siellä on niin vakuuttavia ja hyviä hahmoja kertoa, että nämä hyönteiset on hyviä juttuja. Että nämä ötökät on hyviä puolella, näistä voi tehdä hyviä ruokia, nämä maistuu hyvältä, niistä voi tehdä vaikka mitä, ne on terveellisiä. Ja se niin, kun te olette aikuisia, niin se on ihan normaalia. Meillä on hyllyssä jo ötökkätuotteita ja te syötte niin, te kysytte teidän perheeltä ja kavereilta ja muita, että niin, ette te niin kysy, että laitetaanko tähän vokkiin kanaa vai possua, vaan te kysytte, että laitetaanko tähän heinäsirkkoja vai jauhomatoja. Ne joutuisi ottaa ihan sika pitkään. Ne niinku pitkä ikä siis. Joo. Ja Hector on täyskasvunen, se on vähän yli vuoden. Mikä tämän nimi sitten, kun tämä ei ole Hector? Mikä Topi ton nimi on? Sille on nimeä vielä, tällekin keksittiin vasta äsken. Okei, niin. Tästä tuli Hector. Voisiko se Pepe sitten? Voi, se on Pepe. Sä kosteudet pois, että sä tavallaan kuivatat ne sillä kuumuudella, jolloin ne on sitten niinku tosi aivan ihania marinoituja, rapeita, ötököitä, niin ne on ihan täydellinen semmonen snacksi. Ja ne on silleen, ne on ilmavampia, semmosia rapeampia, että niissä on vähän semmonen erilainen fiilis sitten kuin noissa kuivatuissa, mitkä on enemmän tommosia joku pähkinä ja sipsin välimuoto. Kuumia, pystytään kiertämään. Ottakaa, älkää rohmatko silleen, että kaikki saa sitten mitä jää jäljelle, niin voi pistää pussiin. Mä en ehkä. Jokainen nappaa yhden tai kaksi. Ja Lami, voiko jättää mulle yhden? No hyvin. Vois maistaa tuonne. Tomi testaa, maistuu popparikin. Mä voisin maistaa.